No niin, arvoisa yleisö, eli olemme saaneet tänne uivan päälavalle, eli tänne venemestarin telakalle nyt sitten niin sanotusti tähti ja meripoika. Voitte itse miettiä, kumpi on kumpi. Mä oon kalastusopas Pasi Tuike ja vieressäni on Elastinen tai Kimmo. Tervetuloa. Kiitos tosi paljon. Eli lähdetään liikkeelle siitä, että kaikkihan tuntee sut tietysti musiikin saralta ja näin, mutta se miksi sä oot nyt täällä uivon päälavalla, niin sä oot innostunut tänä kesänä veneilemään ja mistä tämmönen kipinä sulle nyt on syttynyt? No, mä oon syntynyt Helsingissä ja kasvanut täällä koko ikäni ja vasta tuossa itse asiassa viime vuoden alussa niin mä muutin itse merenrantaa ja ajattelin, että hirveätä haaskausta olisi asua merenrannassa, jos ei olisi venettä. Ja näin olen innostuin. Veneilystä on aina dikkaillut, mutta ei ole ollut koskaan omaa vehjettä. Ja nyt itse asiassa tämä oli jo toinen kesä, kun mulla nyt on veneily, niin kuin harrastus ollut tässä päällä. Että se oli semmoinen, mikä sytytti sit välittömästi ja toi, miten kaupunki näkyy tuolta niin kuin mereltä päin perspektiivissä. Nytkin mun piti olla täällä 20 minuuttia sitten, mä seisoin Kehä Ykkösen ruuhkassa ja ajattelin koko ajan, että veneellä mä olisin jo perillä. Just niin kuin, näin, just näin. Olisi pitänyt lähteä nimenomaan mieluummin veneellä. Joo, kyllä. Mistä sä hankit tietoa sitten veneistä ja mihin sitten loppuviimeen päädyit? No mulla on ollut tuossa, kun on ihan aloittelija, niin totta kai tein hirveän määrän silloin viime keväänä duunia sen eteen, että luin niin kuin oppaita ja kirjoja ja sitten mä sain Finnmasterin porukalta hyvinkin niin kuin perusteellisen aloittelijakoulutuksen siihen touhuun ja sitä kautta sitten tosi rauhallisesti, tosi varovaisesti itse opetellen myös ja niin kuin kavereiden kanssa paljon liikkuen vesillä ja niin kuin kokeneempien tyyppien seurassa niin kuin kulkenut, niin sillä lailla se on, että totta kai oli vähän kynnystä justiin lähteä niin kuin itsekseen sitten veneilemään, mutta se on semmoinen, että järki käteen vaan, niin kyllähän ei höntyillä, niin hyvä tulee. Joo, eli tässä tuli sitten tähän mun seuraavaan, että mistä tuli toi oppi vesillä liikkumiseen, niin itse opiskellen ja kavereiden kanssa sitten siellä liikkuen. Joo, ja sitten meillä on Finnmasterin porukat piti mulle aika hyvän semmoisen peruskoulutuksen ihan kyllä, että niinku, että kaikki on koniksi. Ja ennen kaikkea sitten tietysti hyvät laitteet auttaa aina, että se on kyllä varmaa, että jos Navi sammuu, niin sitten vasta menisi, niin kuin pitäisi rupea muistelemaan, mitä on opiskeltu. Mutta plotteri on aika hyvä kyllä ollut noissa veneissä, mitä mulla on ollut. Joo, eli sulle ei ole nyt niin kuin perinteistä merikorttia veneessä, jos sattuu haaveri. Niin on siellä semmoinenkin, mutta en mä niitä ole käyttämään joutunut kyllä. Että on toiminut laitteet. No niin, se on hienoa. Paljonko sä oot nyt, jos ajatellaan noin tuntimääriä, niin paljonko sä oot suurin piirtein veneilyä esimerkiksi tänä kesänä ja missä päin oot veneily? Onko se ollut pelkästään Helsingin edustalla? No toi Itä-Helsingin saaristo ja sitten Sipoo ja Porvoon saaret on tullut tutuksi. Sitten me käytiin tuossa Espoossa myös enemmän semmoista niin kuin iltaaktiviteettia. Yritettiin tehdä pari yliyön reissua kanssa, mutta sitten kelit löi pahasti hanttiin, että jäi sitten nimenomaan aikataulullisista syistä tänä kesänä nyt tähän mennessä ainakin tekemättä. Lisäksi oli niin kuuma, että oikeasti ei oikein tehnyt edes mieli yöpyä veneessä. Mutta mä sanoisin, että varmaan sellainen 30 tuntia tai jotain tänä kesän tullut, että kuitenkin aika paljon. Ja nyt oli hyvä kesä, että ei ollut paljon muusta kiinni kuin siitä, että jaksaako lähteä. Et nyt oli hyvät kelit kyllä. Mikä sun mielestä veneilyssä on parasta? Mikä sua kiehtoo siinä? No kyllähän se on vesielementtinä ja merielementtinä on niin valtava. Se on niin kuin, jotenkin siinä on hauska ajatus aina se, että kun lähdet tuolta vaikka Karhusaaren rannasta, niin voit, jos löpö riittää, niin losi asti pääsee. Niin kuin, että mihin tahansa maailmassa, missä sä oot käynyt, niin se yhteys on auki ja ikään kuin suurin osa maapallostahan on veden peitossa ja samasta syystä mua on sukeltaminen kiehtonut jo pitkään ja sitä on harrastanut paljon. Niin. Ja kyllä sitten siihen, kun pääsi sisään tavallaan siihen, että miten tuolla Helsingin edustallakin, kun liikkuu ja kiertää ja tottuu vähän siihen perspektiiviin, niin se miten upea saaristo meillä on tässä ja miten upeat maisemat Helsinki tarjoaa veneilijälle, niin se on kyllä semmoinen, että siinä riittää vielä moneksi vuotta tekemistä ja perkaamista ihan tässä lähellä myös.
Meillä on todella ainutlaatuinen saaristo ja sitä kelpaa katsella monestakin perspektiivistä. Onko vesillä liikkuminen tai veneily, niin onko se vastannut odotuksia? Joo, on kyllä. Et ylittänytkin vähän niin kuin kaikki odotukset. Et siitä tuli semmoinen mahtava vastapaino. Mä suurimman osan tämänkin kesän keikkareissusta mä oon ajanut itse autolla ja hirveästi on liikenteessä muuten, niin jotenkin myös se niin kuin täysin erilaisuus siihen, että miten autolla ajetaan ja niin kuin se liikenteen erilaisuus vesillä, niin se on myös semmoista, että se on tosi virkistävää ja semmoista autolla ajamisesta tulee helposti semmoista rutiinia ja veneilystä mä en koskaan halua semmoista, että se pysyy niin kuin mielenkiintoisena ja innostavana. Joo. Kyllä, se on just näin. Tämmöinen kysymys, että miten on mennyt noin niin kuin omasta mielestä? No, ihan ok. Vene on ehjä ja ja mies on ehjä. Niin, pikkusia semmoisia niin kuin amatöörivirheitä on tullut tehtyä. Mä monesti olen miettinyt, kun mä siinä meidän lähimmän bensa-aseman niin kuin laituriin pyörin 6. kertaa yritän panna sitä jotenkin kovalla tuulella siinä, että meneekö tämä lehtiin, että kuka ottaa kuvan, mutta silleen sen oppii sitten, kun sahaa ja harjoittelee. Amatöörivirheet totta kai sattuu, mutta kun on järki kädessä ja äärimmäinen varovaisuus kuitenkin vesillä on aina tarpeen, niin niistä selvitään kyllä. Joo, ja voin kertoa, että vuosienkin jälkeen niin niitä amatöörivirheitä sattuu näin kyllä, ihan ammatikseenkin veneilijöille. Miten olet kohdannut tai ylipäätään sun kanssakäyminen muiden veneilijöiden kanssa, onko se ollut, miten olet kokenut muut veneilijät tuolla, että onko se ollut jotenkin töykeätä vai millä tavalla, jos olet muihin jollain tasolla tuo törmännyt? Se on mun mielestä tosi siisti yhteisö ikään kuin se, että morjestetaan aina ja se on sama homma kuin moottoripyöräilijät aina moikkaa toisilleen, niin vesillä on jotenkin silleen, että ollaan vähän niin kuin kaikki samalla puolella, että mulla on ainakin pelkkää hyvää sanomista ja sit kun sinne bensikselle tai kaupalle, kun vetää, niin kaikki juttelee keskenään. Et se on semmoinen aika niin kuin avoin ilmapiiri. Et mun mielestä niin kuin selvästi, vaikkakin se on täysin normaali, että olla veneellä liikkeellä, niin se on niin kuin kuitenkin yhteinen harrastus ja siinä on joku yhdistävä tekijä, mikä kaikkien niin kuin sit muurit vähän niin kuin tuo alaspäin. Et se on tosi kivaa. Kyllä. Kalastusoppaana tietysti kiinnostaa, onko tullut kalasteltua? No kalastaminen on silleen, että mä niin kuin päätin tuossa alkukesästä, että mä hommaan, siihenkin pitäisi hommata kunnon vehkeä, että mulla ei ole pitkään aikaa ollut kunnon kamoja, mutta ei ole tullut kalastettua tänä kesän kyllä. Okei, no siinä tapauksessa mun pitää tarjota varmaan sulle yksi kalareissu, niin no, saaristomerelle kiinnostaa hyvin. Lähteä tuonne Kemiansaareen. Kuulostaa hyvältä. Loistavaa, eli Elastinen lähtee meitsin messiin onkimaan. Hei, kiitos Elastinen. Ja kiitos. Seuraavan parin tunnin ajan Elastinen löytyy A-laiturilta, Finmasterin ja Yamahan osastolta. Käykää jutulla, käykää tsekkaamassa herran venettä ja minkä näköisellä paatilla ajetaan, vaikka oma vene siellä ei ole ilmeisesti. Joo, kiitos paljon ja mahtavaa messuviikonloppua kaikille ja hyvää loppukautta. Kiitos Elastinen.